Meillä on meni yli puoli vuotta rakentaa tää ja vihdoin tää on valmis. Mä en oo ikinä ollut mistään näin ylpeä kuin tästä uudesta meemitalosta. Ja meillä on ollut tässä apulaisia mukana, ei olisi ikinä itse selvitty tästä. Pelihuoneen osalta tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jimsin ja Noble Chairsin kanssa. Ja meemitalon printit tänne on asentanut Anet.com. Tosi paljon heille kiitoksia, mutta nyt lähdetään esittelyvideon pariin. Ette malta odottaa, en minäkään. Heti täältä paljastuu tämmönen ihana longe area. Meillä on täällä pari jättinalleja ja sitten lisäksi tämmösiä jättinalleja. Mitä norsu? Tää ensimmäinen heitto meneekö koriin? Joo, me löytyy täällä koripallokoriin, tää löytyy huonekoriin. Autolla ei ollut käsikirjoitettu, niin kuten näette, täällä on hullusti huonekorkeutta, pystyy tekemään vaikka mitä. Tässä on meidän pääkuvausalue. Hieno taivas on kattona, kuten näette. Siitä löytyy ihan helmi paljon. Ja tosissaan, vaikka meillä oli puoli vuotta aikaa rakentaa tätä, niin kaikkea ei saatu vieläkään valmiiksi. Tässä on onnen pöyrä, joka ei ole vielä ihan valmis. Tähän on mitä tahansa voidaan tehdä tässä, mitä video tahansa kuvata. Meillä ikinä on näin paljon tilaa ja näin paljon huonekorkeutta. Me voidaan tuoda tähän vaikka auto tai vaikka asunto. Mitä joo, vaan. Tässä jättäkää kommentteihin, että mitä te haluaisitte nähdä täällä. Me voidaan tuoda tänne mitä tahansa. Bussi sisään. Siinä on nimi hyvin edustettuna ja nyt mennään tämmöseen Mysteerin Mikitin huoneeseen. Mitähän sieltä löytyy? Tän huoneen vastuussa on ollut Ella ja Helmi, joten tullaan kattoo niitten kädenjälkeen. Tää on tämmönen kuningasvälihuone. Täältä löytyy patsas ja kuningastuoli. Täällä on myös lipastoja, mihin me voidaan ripustaa meidän asusteita. Täällä on hieno tämmönen mallinukke, peili, mistä voidaan chiikailla meitä. Sitten tämän kultaisen kuninkaallisen oven takaa löytyy vessa. Siellä on itse pyhin paikka. Mä olin just ottaa Instaselfie. Tosissaan meillä on täällä vielä toisessa huoneessa tämmönen asennusmies vielä tekemässä asennustöitä, koska tosiaan kaikki ei ole vieläkään valmista. Mitä siellä tapahtuu? Täällä tulee pisuaari. Tässä vähän ylemmäs, niin Mr. Chelsea ei yletä siihen. Se oli semmonen huone ja sitten eteenpäin. Parvi. Parvi. Kattokaa mitä parvesta löytyy. Kiikku. Parve alla löytyy vaikka mitä monikäyttöistä. Tää on niinku yks meemitalon liteimmistä jutuista. Tää löytyy oma pelikonsoli, arcade konsoli. Tässä löytyy yli 300 peliä. Kaksi ohjainta, joystickia, löytyy kaikkea. Ja sitten on yksi mun lempipaikkoja. DJ-piste tietenkin. Tuttu myös vanhasta meemitaloa. Täällä on meidän DJ Ella pyörittelemässä levyjä. Arvatkaa mitä seuraavaksi näette. Tää on niinku hulluimpia asioita täällä meemitalossa. Tää seuraava juttu on K18. Tähän ei saa lapset. Tää on nimittäin Musta Rinne! Kyllä, meillä on liukumäki! Täältä löytyy meille tosi tärkeä alue, eli kuvausseinää ja väriä vähän joka lähtöön. Tää on niinku tilaa penneillä kerrankin. Sitten lähdetään yläkertaan. Kakkoskerras, tulkaas katsoa mitä täältä löytyy. Tää on niinku suoraan tuolta taidemuseosta. Kyllä. Täällä on muistoja vanhasta meemitalosta. Meillä oli kaselit keikalla. Mutta mitäs täältä löytyy? Keittiöhän sieltä löytyy. Täältä nurkasta löytyy meidän kalleen palkintokaappi. Täältä löytyy siis Niko ja Santun ja Ella Helmin 100K tilaajan laata. Kuten huomaatte, että täällä on pari hyllyä vielä jäljellä. Sinne tulee sitten muiden meemitalolaisten laatat, kun ne saa 100 000 tilaajaa. Pojat halus raahata vanhasta meemitalosta kamalaan airfryerin tänne. Sitten. Ja täältä heti ensimmäisenä löytyy meidän ihana meemitalon jääkaappi, mikä on täynnä juomaa. Se ei ole niinku ihan puolillakaan vielä. Kyllä, jääkaappi, missä on kylmänä pysyy asia. Tää on 85 tuumainen telkkä. Löytyy tietenkin leikkarin vitonen. Hyvä, sit mennään loppuhuipennuksen pariin. Sit takaisin alakertaan, kattokaa mitä mulla löytyy. Meemitalossa on skeittiparkki! Meillä on skeittiparkki omassa tämmöisessä. Kattokaa, mitä ikinä onkaan meemitalossa. Ja kattokaa, tässä meillä on kuulu taideteos, missä on kaikki meemitalolaiset. Tässä on niinku meemitalon uusi logo, kun tää seinään teipattu. Kattokaa mitä löytyy skeittiparkin lisäksi meiltä. Oh my god! Tästä pystyy suoraan skeittiparkissa skeittaamaan vaahtomonttuun. Tää on jotain uskomatonta. Ja vieressä sielläkin löytyy trampoliini. Seuraavaksi lähdetään mun lempparihuoneeseen meemitalossa, eli meemitalon pelihuoneeseen. Ja tässä välissä ihan super isot kiitokset Jimsille. Jimsi mahdollisti tämän huoneen, antoi meille parhaan mahdollisen pelitietokoneen ja kaikki tarvikkeet tänne. Tulkaa katsoa mitä täältä löytyy. Täällä on meidän laniluola niin sanotusti. Täältä löytyy kaikki mahdolliset pelikoneet. Siinä on ekana pleikkari vitonen, nelonen. Tossa on Jimsin mylly. Mylly. Mutta siitä enemmän meidän pelikanavalla, Niko ja Santtu pelaa kanavalla, on nyt video. Sinne tulee koko tämän pelihuoneen tarkka esittely. Siellä kerrotaan jokainen yksityiskohta, joten käykää katsoa se meidän pelikanavalta. Tää on myös äänitysstudio. Täällä on akustiikkaelementit. Tässä on meidän tuberäppäri räppää. Tää on ollut Santeri elämä paras. Tää on tämmönen laskuri, joka näyttää monta tilaa meidän kanavalla on, joten tilaa kanavasta vielä tilan. Tän verran oli siellä, kun tää video kuvattiin. Paljonhan nyt, kun katsotte tätä videota. Tässä on mun lempiasia täällä. Täällä on mun tämmöiset hienot koristenukeet. Siellä on Michelangelo.
Ja nämä pelituolit on ihan mahtavat, nämä Noble Chairsin pelituolit. Katja, onko mukava? On, kyllä kelpaa. 5/5, näillä kelpaa editoida 8. Ja tosissaan kun mietitte, missä täällä ihmiset nukkuu, niin Veeto nukkuu pöydän alla. Siellä nurmikolla. Hello, it's me. Katja sukataisen niin pahalle, että pakko laatuttaa. Meemitalo on erittäin muuntautumiskykyinen. Nyt sormia näpäyttämällä tehdään tästä hullu bileluola. Tää on hyvä tää skeittiramppi, kun sit meillä on täällä bileet, niin tää toimii myös esiintymislavana. Voit ottaa seuraavaksi lavalle vähän vieraita. Me ollaan saatu Meemitaloon uusia jäseniä, joten nyt toivotetaan tervetulleeksi numero 1! Meemitin! Ei ja uutta Meemitalo ilman uusia jäseniä, arvaa kuka! Eli hyrrä pyörimään! Ja sieltä paljastuu! Moi Veksi, mikä sun nimi on? Moi, mun nimi on Veksi. Tuli niin paljon kommentteja, että Veksi, sun pitää muuttaa Meemitaloon, niin pakko se oli. Kyllä. Ja Veksi muutti Tampereelle tämän Meemitalon takia. Pakko otettiin Veksi tulemaan Meemitaloon, kun Veksi ei muuten suostunut, niin nyt se on täällä. Kyllä, kun te saatte huomata, siellä on Spider-Man. Joo. Veksi seinällä. Veksi on Meemitalossa. Kiva olla Meemitalossa, moi kaikki. Heti, seuraava jäsen. Minä on näkynyt vähän jo meidän videoilla. Moni teistä on sattunut vähän arvata, että ehkä tulee Meemitalon uudeksi jäseneksi. Ja hän on sattunut voittaa myös meidän tonnihaasteen jo ensimmäisellä tonnihaasteella. Kuka hän on? Hän on... Akryo no osoroshita o misete. Niina! Tervetuloa! Ihanaa, mutta tässä on plot twist. Te luulitte, että te noin vaan pääsitte Meemitaloon. No ette päässyt. Meemitaloon ei pääse näin helpolla, vaan me vaaditaan tähän Meemitalo-testi. Kyllä, me ollaan järjestetty pääsykoe. Jos he läpäisevät sen, he pääsevät Meemitaloon. Jos he eivät läpäise, ovi on tuolla. Mä muutin jo Tampereelle. Että mennään heti testin pariin. Okei, Veksi, sun edessä on 10 haastetta. Ja sulla on tasan 1 minuutti aikaa suorittaa ne kaikki. Kaikki? Kaikki haasteet. Ja jos sä et onnistu tässä, niin sä et pääse Meemitaloon. Ootko valmis, Veksi? No en oo valmis, mutta aletaan tekemään. Aika alkaa NYT nyt! Minuutti aikaa, Veksi! Sekä Scorpio Dapasko. Hyvä! Äkki. Kävely legoja päällä. Kuvina on pepulle. Riittää. Mitä hittoa, tää sun on lähtevä? Mä oon kuumaa, kyllä mä oon jäätävä. Riittävällevä! Sillä kananmunan raakana. Aika! Aaaaaaah! Olis tää riinikäteen! Aaaaaaah! Nyt on 30 sekuntia mennä! Mahaliuska jalkaa! Mahaliuska jalkaa! Hyvä! Herreet! 30 sekuntia! Veksi on osa Meemitalossa. Se on niin onnellinen, että se itkee. Mikä näistä haasteista oli pahin? Tabasco. Mä en kestä mitä tulis. Sun kuumottavat asioita nyt ohi. Nyt Veksi on virallisesti ansainnut paikkansa Meemitalon seinältä. Siellä on Spider-Man. Ja seuraavaksi mennään hakemaan Nino. Mä yritän saada tulisuutta pois näin. Okei. Okay. Mä itkän. Tietysti kun Kai kunnassa on Teemu selenteellisellä. Teemu, mäkin itken. Nyt mä oon se häijä. Nyt on paha. Tervetuloa. Pitäis mä työllä jotain pahaa kalaa? Nino, onnea matkaan. Jos tän läpäisit, sä oot osa Meemitaloa. Aika alkaa NYT. Anna palaa! Kuminauha pepulle. Meikä liittyy Meemitaloon. Meikä on täällä. Alkaa silmät katoa. En mä voi tää tehdä! Teu, säkkiä sinne! Teariini käteen! Hiirilukku käteen! Ei mitään, se on katkenut! Joo, ei pei! Sitruna shotti! Mahaliuska jalkaa! Käsi! Äkkiä! Mä pääsen! Konfetti naama! Tuntuu. Mukavalta. Kananmunahan putosi tonne noin ja hiiren loukku oli jo lauennut, mutta... Error. Mutta se oli pelijärjestäjän syytä. Kiitos molemmat. Te olette nyt virallisesti Meemitalon uusia jäseniä. Me arvotaan 100 ensimmäisen uuden Just to Prank Pro -hupparin ostaneiden kesken 5 ihmistä, jotka pääsee meidän kanssa viettämään unelmien päivää tänne Meemitaloon. Niin käy ostaa sun oma hupparis nyt www.nikosanttu.fi. Ja sit vielä kiitos kaikille, jotka auton tässä remontissa, erityisesti eräälle Pirkalan puuhapetelle. Kiitos, tässä on meidän uusi Meemitalo. Kiitos kun katsoitte videon. Täältä tulee nyt ihan hullusti videoita, kommentoikaa alle mitä haluatte nähdä. Kattokaa nyt kun se kärsii.